Otitko siellä kuvan äsken vai? Mutta tuo tommosen sä voit mökilas merkaa, askarrella. Niin kuin joku sanois telttariskako, että jos hän ei jotain semmoista kysyntää, niin hän sanoo, en tiedä, mutta otan asiasta selvää. Niin, sillä on sanottukin työjutuis. Niin. Kuvitaan osu. Ei, on jo lukossa. Kun ei ole unta peite kasveja, jos niin. Tulee pakkanen, kato, tuohonkin on laitettu jotta lehti noin paljon. Onko siellä alla sitten joku? Siellä on joku, kato, niin ei pakkanen. Tuommoista mullakin on, mitä tosiaan pitkään. Se on se varjolilja, nimeltäs. Lukeksii varjolilja vai siis suomen edes? No, saksankurjen miakka. Ai, persian kaari. Tota mä tarkoitin. Aa. Joo, lilja. Niin. Pikarilija. Jaha. Katsokko niillä on... Jotkut sanoo sitä varia. Mulla on niitä parvekkeen alla. Jaha. Joo. Persian pikarilija. Mörk. Mörk klok. Klilja. No niin. Otapas siitä kuvaa, että tiedät sanoa. Sitten tällaisia on täällä. Mä tiesin Ilsiä sanoa, että toi on Osman kääpä. Mä olin sen kuullut. Tiedätkö sä semmoisen, kun on semmoinen patukka, pitkämallinen patukka, joka kasvaa vähän ojassa. Onko se ojassa. Kaisla tai semmoinen? Niin kaislan tapainen juuri. Lehdet on vähän niinku kaisla. Korean vaahtera. Niin, kato, siinä on vaahteran lehtiä vielä tuossa alussa. Onko tää puu kans? Se puu on just sitä. Katsotko vaahterat on tommoset lehdet? Niin no. Jotka saa vähän erilaiset kuin Suomen vaahterat. Niin. Saksassa oli paljon vaahteroja tien varrella. Pitkät matkat, kato, kun tiellä ajettiin isoa tietä, niin... Ja Libanonin laukka, mutta missä se on? Mikä laukka? Joo, Libanonin laukka. Kato, olisiko noin vihreät lehdet siinä? Se on vähän niinku sipuli, se laukka. Hui, mikäs tässä on? Herneen palko. On se edes, kato, se on joku, onko se jostain pyssystä vai? Ei ku, niinku herneitä. Eikö mä ajattelin, että onko se muovia toi? Ei kai. Tuossa on tujen pienen piike. Niin kato, siinä siemeni tuossakin. Joo. Muutama lähtenyt pois. Ihan onko joku kellon vai? Joo, tommosia lähtee. Joo. Otatko se kuva vai? Joo. Tuliko siinä mun juttukin? Joo. Opetusvideo. Joo. Olisiko se toi vihreä kato, jos toi on laukka? Se on joku sipuli. Niin. Tää vai? Joo. Jos siihen tulee vaikka pitkän varren päähän se sipuli. Joo. Me saadaan nyt olla ihan kahdestaan. Niin, tämähän on hyvä. Tuossa on lumikärhö, mutta kun ei sitä näe nyt, kun se, siitä ei oo mitään. Kato, niitä kärhöjä on, kato, semmosia kun menee pitkin. Se on tuossa, kato. Tää? Niin, kato, kärhöt menee pitkin puita ja tämmösiä, jos vaan on siinä puitten juurella laittaa. Mä kerran mein parvekkeen meinasin, tai yritin, mutta ei ne lähtenyt siellä. Tässä on pioni, kaukaisian pioni toi tuo. Eikö niissä ole ne sellaiset isot, niinku vaikka vaaleanpunaiset? Niin, mä en tiedä mikä kaukaisia pioni, että onko se pieniä kukkasia. Kato, kun ne oli niin kauhean isoja, kun mä toin sinne teille sinne. Eikö niitä ole siinä takaa, tai parvekkeen, niinku sulla parvekkeen alla? Joo, siinä on kaksi kansia. Mutta siinä on kato varjostaa vähän ne mettä. Nyt varmaan maakin tulee vähän happamaksi, kun siinä on puistattu. Tuo tonnekin lentää joku, tai lentää, kun kasvaa joku kaksi, eli pitkin kuulostaa. Siinä on lappukin. Purppura helmi Maria. Ja hopea kuusi on tämä kuusi. Ihan kuin olisikin heitetty tonne näin. Niin, ei itestään kiipeä. Mulla kiipes pitkin tapetin seiti. Se on vielä vihreitä. Sekin on tämmöis laitettu peittämä häitä. En tiedä miten, onko se joku ruikea. Saksan kurjen miekka. Ei sitä määrätty Saksan kurjen miekka siinä. Sen tiedä, se on joku muu kasvi. Musta helmi. Mustahelmi Maria. Jaa joo, mustahelmi Maria. Olisiko se tämä taikka toi jompikumpi? Tuolla on kato nimi.
Pihamaria, laakeri. Kato, niin kato, kun sen takia ne, joo, tää on laakeri seppelee, kato, kun pistetään paketteihinkin. Joulupaketti ennen vanhaan pistettiin, siinä tuli punaiset marjat. Joo, mä luulen, että se on mistelinoksaa. Niin joo, mut, niin se voi olla. Ei, mutta tää näyttää kyllä sillä. Se on laakeri kuitenkin. Se on ihan varmaan oikeassa. Joo, mutta jos se on samannäköistä. Koska tähän vielä, onks nää sit tulevia marjat? Ei, kun ne on oksia, mutta... Voi, hieno. Kato, piha. Orjanlaakeri. Tämä on orjanlaakeri. Siinä on varmaan, katsokko orjantappura. Niissä on semmoisia piikkejä, kun sisäkasvikin on. Siinä on oikein piikikäs ja pieniä punaisia kukkasia tulee. Että olisiko noi pykämät jotain piikkejä, en tiedä. Ei vitiin kaikki. Mutta onko tämä laakeri myös sit se maustelaakeri? Niin joo. Jos siihen tulee niitä marjoja, vaikka maustemarjoja. Mut kato, tuossa on tommonen oksa. Minne olemme saapuneet? En tiedä, vaikkei siinä olisi, vaikkei se olisi tuossa kasvanut, jos se on tuossa tuohon näytin. Joo, kato, tämäkin näkyy, että ei se ole tuossa. Ei ole ainakaan. Sinne voi ehkä käydä istumaan. Tuosta puusto kaarettu, mikä tuossa on pystysty toi. No käy sinne istumaan, niin saadaan kuva. Tonne istumaan. Joo. Se on kans sitä. Ei ole se maapetun jäskinen. Kuitenkin. Ulkoköytä niin sattaa. Mä oon siellä laitettu kiinni, että se pysyy tuossa tolpas kiinni, eikä kaadu tuonne. Ja kuori on lahonnut jo. Kato, siinä on varmaan ollut ennen kuorta kokonaan, mutta siellä on. Jos tää olisi oma piha, niin tähän sit tulisi ne penkit ja pöydät kuva. Tää on huvimaja. Niin. Niin. Niin, tiedäks? Jäädäänkö juhlimaan? Mikähän on tähti sillekin yrtti? Se on siemeni vissiin tuossa, koska se on alhaalta vähän jo auki. Mäkin katsoin, että pieni lintu. Ihan kuin olisi pieni lintu ja täällä on toinen. Siinä on varmaan niin kuin siemeni. Kato, täältä päin kun katsoo, niin siellä on rako. Tälle ohi mennään kun katsoo, niin voi lintu siinä. Mä oikein tarkkailin, että onko se lintu. No se kasvaa täällä maata myöten. Vittu vilja. Kato, on peitetty kans lehdillä. Liljakisuudet. Tää on pensasankervo tää iso. Ankervoja on monta lajia. Jaloankervoja. Sitten lähdettiin. Eihän tuolla mitään eläimiä vissi ole. Tuolla sisällä? Niin. No kyllä siellä on ne kalat olla. Ai niin olikin jotain, ja sitten lintuja oli joskus. Niin, sinne varmaan päivälläkin pääsee sitten. Kaukiolla aikana. Niin, hyvä tietää. Tässä on tämmöinen. Kyllähän on vielä tervettä, mutta se alkaa jo kujua. Se on niin vanha kuin. Voisi varmaan kiva leikkiä siellä olla. Meidän hiuspuu. Hiuspuu ihan. Kato, jos opiskelee tämmöistä, niin täytyy ne latinankieliset nimet. Voi hyvä suuri. Mitä varten? Kato, tämmönen, tää on jo toinen tommonen koppi, kun tuolla oli kans. Oliko? Se on niinku kiinalaista ja japanilaista. Sepä. Toi, tosta tulee vähän kuule ravintoa tostakin, kun se niin on hyvä multaa tommonen, kun toi menee kappaliksi. Maati. Kulmijoka. Pohjois-Amerikasta tämä puu tässä. En tiedä mikä on. Ei ole havupuu, kun ei ole. Tuommoinen tukikeppi, ettei se menisi pitkin maata. Tässä on kurien miekka. Korian köynnyskuusama. Toi pensas on köynnyskuusama. Sen takia se menee noin pitkin vastaan. Heikin ankervo. Heikin. Heikin on oma ankervo. Hirvi Heikin oma ankervo. Kyllähän tuolla on kädekki aika likaisena. Joo. Tässä katsotko hienoa, tämmösi pienen pieniä käpyjä. Näis pitkin vartta kato. Ui. On sen näkös niin kuin ne olis käpyjä, mut en tiedä. On se aika erikoinen. Täällä on maassakin jotain tammenterhon näköisiä. Joo, jaa juu. Puolikkaita. Onpa paksu toi runko tuossa, mutta se ei ole tämä sama. Mulla on kasvi, niin mulla on ihan hassu. Kasvi. Anne vaan laitin. Joo. Mä laitin hänelle, että voi olla, että... Terveisiä. Kasvi tie. Onks tos linnunpesä vai onks se vaan oksesta tullut? Voi olla pesäkin. Sama puu. Niin, no. Venäjä, mä luulin, että se oli jossain kaukempaa. Aa. Onks tääkin sitä samaa vielä? No. Voi olla, että tämäkin on sitä samaa. Kato, et saa kättä ympäri kyllä. Mahdotaanko saada edes kiinni? Koitetaan, jos saadaan edes kiinni toisiamme.
Ei saa. Mulla on nyt silmälasit ja... Kyllä on hyvä ilma, kun tähän on tullut oikein sammalta tähän. 10 senttiä melkein paksu kaarna. Niin onkin. Runko vissiin. Ja sit se on kehittänyt uuden katosuojan siitä, ettei kuole. Voi olla, että se on vedettykin jollain aineella, kun ne kuuluu omenapuihin. Eikö se aina tuolta sisältä niinku tavallaan tee uutta kerrasta vai? Sinne tulee sisälle uutta, joo. Mut eikö kaarna ei tuu sisältä. Niin. Mut tommosia, jos vioittuu niin omenapuukin, niin ne täytyy semmoisella aineella laittaa, ettei se märännytä. Ai joo. On tässä aika. Onkohan täällä jotain koteja? Joo, toi on vähän nuorempi toi, niin siellä on niin kauhean noi tuhlet oksut. Se on vanha tämä. Älä suutu mulle. Voi ei. Puuhyökkäskimppuu. Onpa kova ottamaan kiinni. Sun jäi yksi käpylä. Kiitos matkapuistosta. Se on tämmöinen. Että on kato tarttunut tommosta, kun on hyvä ilma, niin silloin tarttuu kuulemma. Ja naava, eikö naava ainakin on semmoinen, naava on semmoinen, että ei se ihan missä vaan. Onko toi jäkälää vai? Toi vai sammalta? Vähän se on niinku jäkälää. Sammaltakin on monenlaisia. Siinähän toihan on tosi hyvä niinku hengityksellä. On. Tunsi jotenkin nytkin, mutta on kuullut. Muutenkin täällä on kato hyvä. Niin. Turussakin on sitten. Paljon puita kato, niin se on. Pari kerran sitä juttelin koulussa, mutta siis sitä juteltu, että puikkato on helppo hengittää, kun on niin vaan puita. Lehtipuita vielä. Nämä on varmaan viime vuoden jotain kasvet. Niin. En tiedä, sit on siis pitkään enää, kun ne on tuolet. Eikö ne kuulisi paleltuja? Niin, varmaan ne on kompostiimena. Niin. Mitä on tämmöistä? Teillä oli siellä Ilmarisen tiellä, siellä oli tätä kasvamassa. Tuollaista hopealehtistä. Ainakin sitä vuorenkilpaa. Maanpeite, ei se ole sitä. Maanpeite kasvii. Mutta Ilmarisen tiellä on siellä oikealla. Se on nätti. Maanpeite kasvii. Tuo sitä on kato. Eikä ole mitään kato pakkasesta mennyt. Et sen kun lähtee. Mä olen salaisessa metsässä, salaisella metsäkäytävällä. Yhtäkkiä teleporttasin Turun Ruissalosta sademetsään. Tuolla on joku vaaleanpunainen pinkki valo. Pitäisikö mennä sitä kohti vai takaisin mummin luokse? Ilmat laulaa joku suunnassa. Pysytään puiden latvoilta suuntaan. Ääntä kohti sanovat puut. Siellä on luontokappale vapaana. Mennään tutustumaan häneen. Eikö? Niin. No pitäisikö mennä, kun mulla alkaa olla vähän niinku vessaakin. Mitä sä sanoit? Vessaakin vois mennä sitten jossain kohtaa. Vessaan? Niin. Jos hankapirtti on... No tuuks kattoo vielä tänne? Jos hankapirtti on auki. Tässä on kyllä vähän... Sinne yrittää vessaa. Okei. Okay. Jos... Pari on ollut opettajat kans siellä. Nää pari vaan isoa puuta. Järven kehitellä. Nää on alttuneen puuta. Mites tota pitkään uuta alttuneen? Risto ja Sinikka laitti sinne heidän mökimettä. Alppiruusuja. Joo. Kato mitä ne on, kauheet kaarina. Oi joo. Meillä on mökillä tätä alppiruusuja. Se aina syksyllä, niin, syksyllä tekee tämmöiset uudet. Se on aika kiva, kun se on niin eläväinen koko vuoden. Humala. Humala. Siis... Ai humala kasvaa siellä. Tää on. Se on semmonen... Onko se iso puu? Vai onko se sit tätä kasvia? Yhdellä oli myös... Oli verran... Talon seinällä humalaa. Siihen tulee semmosia pieniä käpyjä, kun sitä laitetaan kaljaan, kun tekee kaljaa. Tästä saadaan makua juomiin. Tästä kauniista. Se on tuolla ylhäällä. Kun niitä lehdykköitä tulee, ei tuosta vuoresta saada mitään, mutta se onko joku mamselli tuossa hamepäällä?
Ja tämä juuranko. Siipiköynnös. Siihen tulee jotain siipiä. Se on köynnös, kun se on tommonen. Tuleekohan sieltä kuin ihan semmoset lehdet? Ja tuo kivi on apuna, ettei se vettikin maata, että se on näyttävämpi, kun se on tuossa ylhäällä. Niin. Sitten on kesällä kattonut. Onkohan siihen suunniteltu kasvatettavan tuolla? Niin, on tietenkin aina. Kato, ja jos tykkää varjos ja idäs ja aamuaurinkos, niin se kasvi. Se sukunimi oikein kasvissi, kun täällä oli kato. Nyt se on eläkkeellä viimeinen. Kato, tuossa on se. En tiedä, mikä tuo on. Se ei ole kasvattamassa. Ah, niin, kasvihuone. Se on kans kato ihan vihreä. Mutta se jonkinnäköinen alkkis kanssa. Herukka suku. En tiedä, onko se toi? Ei tänne viitti varmaan kyllä vessassa käydä. Ei täällä ole vessaa. Ei, mutta niin kuin jos tuossa juurella kävisi, niin ei viitti. Pissalle vai? Niin ei. Tule tänne päin, ettei tuolla on toi rakennus. Niin joo. Täällä on kato ihan. No, sohvaperunoissa se... Sä voit ihan käydä. Se yksi... En käy. Mä voin antaa maksaa... Tähän käytävään päästä sitten, jos sä pelkäät, että menee kaksi. No. No jos sult sai luvan. Miedän Karjalasta tuohon. So like I would always do.